Hei, minä olen Rika ja tässä on Maaret. Me olemme täällä THL:ssä tutkijoina. Maaret, tiedätkö mitä Suomessa meidän lapsiperheille kuuluu? No enpä tiedä, ja sen takia LTH-tutkimuksessa kysytään sitä asiaa lapsiperheiltä ja terveydenhoitajilta lastenneuvolassa. Kerrotko tarkemmin, mitä se LTH-tutkimus on? No, LTH-tutkimus on tutkimus, joka kohdistuu 4-vuotiaiden lasten perheisiin. Ja siinä kysytään suoraan lapsen vanhemmilta ja lastenneuvolan terveydenhoitajalta, että mitä heille kuuluu. Niin Maaret, mitä siinä kyselylomakkeella kysytään, minkälaisia aiheita ja minkälaisia kysymyksiä? No, huoltajalta kysytään monenlaisia kysymyksiä hänen omasta hyvinvoinnistaan, perheen hyvinvoinnista, lapsen hyvinvoinnista, siitä millaisia palveluja on käyttänyt, miten ne on vastannut tarvetta ja mitä ehkä sitten on jäänyt vaille. Ja lisäksi siinä lomakkeessa on 3 kysymystä myös 4-vuotiaalle lapselle itselleen. Onko ne sellaisia kysymyksiä, että niihin saa kirjoittaa vastauksia vai sitten jotain vaihtoehtoja? Lapsen kysymyksissä on tällaiset avoimet vastaukset, että voi kirjoittaa lapsen puheen mukaan, että mitä hän vastaa. Mikä tekee sut iloiseksi? Minusta tulee iloiseksi Elsasta. Se Frozen tekee sut iloiseksi. Niin, mutta kiitos. Miksi tämä tutkimus sitten nyt tehdään? No, jotta me saadaan sitä tietoa, mitä perheille oikeasti kuuluu, vain perhe itse pystyy siihen vastaamaan. Ja tätä tietoa voidaan sitten hyödyntää lapsiperhepalveluissa koko maassa ja erityisesti sillä omalla alueella. Mitä sanoisit huoltajalle, 4-vuotiaan lapsen vanhemmalle, että miksi hänen sitten kannattaa tähän osallistua ja miksi kannattaa vastata kyselyyn? No, vastaamalla hän voi vaikuttaa nimenomaan se oma alueensa lapsiperhepalveluihin. Sitten kun lapsi menee lastenneuvolaan 4-vuotis laajan terveystarkastukseen, niin huoltaja saa siellä kaiken materiaalin, voi antaa suostumuksen tutkimukseen ja pääsee sen jälkeen vastaan siihen omaan kyselylomakkeeseensa. No sitten vielä lopuksi, niin mistä huoltaja tai terveydenhoitajat, kuntien toimijat, ammattilaiset saa lisää tietoa tästä tutkimuksesta? No, menemällä meidän THL-verkkosivuille LTH.